FIPSin yritysvastuututkimuksessa yli 90% vastaajista sanoo tehneensä toimenpiteitä yhdenvertaisuuden ja monimuotoisuuden edistämiseksi. Tämä on hieno luku, mutta samaan aikaan tiedetään, kuinka ulkomaisella tutkinnolla voi olla vaikea löytää töitä Suomesta, tai jos hakija kuuluu johonkin näkyvään vähemmistöön, tai ei puhu suomea äidinkielenään, tai nimi on vierasperäinen, niin voi olla vaikeaa edes päästä haastatteluun. Tai että valtaosa seksuaalivähemmistöistä kokee, että työpaikalla ei ole turvallista kertoa identiteetistään. Samaan aikaan monella alalla on jo työvoimapulaa ja tämä tulee lisääntymään tulevaisuudessa. Miten sitten tehdä työpaikasta haluttu? Yritysten kannattaakin panostaa kokonaisvaltaisesti monimuotoisuuden huomioimiseen, inklusiivisen kulttuurin luomiseen, työtyytyväisyyden lisäämiseen ja työn ja vapaa-ajan tasapainoon.